Vielä joskus. Nyt menee liian elokuvalliseksi. Joo. Rentoutta. Semmosta vähän niinku kasuaalia. Kasuaali, niin. Kasuaali. Okei, semmoista. Ei ole kato niin elokuvallista. Okei. Kahvi. Niin. Olisiko sun kahvikuppi? Kahvikuppi. Mulle ei. On meillä molemmilla varmaan kahvit tässä. Mä oon ottanut sulle kahvit. Niin. Se on vaan pelkkä vielä joskus. Vielä joskus. Joo. Ja kun mä ajattelin, että se on nyt liian elokuvallinen. Se on hyvä. No niin, nyt purkki. Vielä joskus. Vielä joskus. Joo. Vielä joskus. Tunnetta! Liian suuria unelmia. Hei, meidän kärri ei toimi. Okei. Tää mun kärri ei toimi. Minne mä ajelen täällä kärrillä? Eihän tästä tuu mitään tästä hommasta. Miksi vetää kivireke perässään? Joo. Kun on takki tyhjänä. Joo. Niinpä. No, vielä joskus. Vielä joskus. Vielä Samaa joskus. nuottia. Vielä joskus. Joo, vähän hitaammin, mutta sama. Vielä joskus. Käytäväkohtauksen loppu, eli hotellihuoneen kohtaus. Klaffi. Näin. Hyvä flutterkaiku. Löytyihän se. Hyvä kaiku. Pitkä kuin mikä. Jääpä tollasen lokaatioon siihen, niinku just niinku tollaseen, just toi. Sitä pyydä. Tuliko kuvaa? Mitä? Nää napit sille puolelle. Kato. Tälle puolelle. Onko täällä? Ihan muuta. Outlierit, siellä on vähän väärinpäin. Ota yksi sulle sinne tälleen. Joo. Kuningas on kaatunut ja tää on tuolla. Joo. Vielä joskus. Nyt. Tää yrittää huomaa, että jäkittää tää olkapäätä, pitää ottaa rennommin. Ota rennommin vaan. Tähän. Eiku hei, ota. Otas niin päin nyt tästä, että... Joo. No mitäs nämä muut kaverit? Toi kettukin on kyllä Jes. No en tiedä mikä toi supikoirakin tossa on. Toi mäyrä ei ole ehkä niin hyvä, mutta kyllä toi supikoira. No hei, come on, miten siistiä kuvaa tulee. Joo. Wow, on hyvän näköistä. Paranee vaan. Nyt se jää tonne sivuun toi punainen vähän. Joo. Saatko se punaisenkin sieltä? Joo. Odotetaan vähän matkaa vielä tätä, niin eiköhän meillä ole tässä sitten. Katoppa niin oikealla punaista ne. Nyt alkaa löytyä. Vielä joskus. Ei ole enää mitään sanottavaa, eikä muuta paikkaaminen mennyt kuin kaikkialla, joten on vain jatkettava matka.